tervetuloa Taikonon Tatsutsinin pariin, jossa tällä kertaa on vuorossa ollaan pelimusiikin kategoriassa tosiaan, ja DLC-kappaleen on Mochipitan Medley pelistä Kotoba no Putsle Mochipitan. Ilmeisesti joku japanilainen putsle-peli, ei taas tosiaan mitään hajoa millainen peli tämä on. Mutta mennään tekemään, mua vähän surettaa pelaamaan tää hardion läpi, koska kolmen tähden hardion. Aika helppo, mutta ei se mitään, kokeillaan sen jälkeen tätä ekstriimiä. Tässä on aika iso hyppäys, että mun mielestä olisi vähän helpompi ekstriimi ehkä voin olla, niin mä olisin voinut mennä suoraan tekemään ekstriimillä. Mutta aloitetaan tässä kuitenkin hardilla. Se taisi, joo, se oli minun ensimmäinen full komponia New High School, se tuli, että oli niin kuin, mä oon ehkä yhden kerran vaan aikaisemmin ton pelannut hardilla. Sen jälkeen mä oon aina yrittänyt vaan sitä oppia extremeille, mutta hyvä se on, että kuitenkin tokalla yrittämällä saatiin sieltä full combo. Mut mennään sitten kokeilemaan se extremeillä, millä se niin kuin tyydyttää pelata, mutta kuitenkin sen verran haastaa, että tähän videolle heti saanut. Mutta katsotaan, jos nyt päästäisiin läpi kuitenkin. We'll be right back.
Se meni läpi, vaikka meni niin huonosti. Mä en tiedä, mun niin kuin mieli lähti tuossa driftailemaankin jonnekin välillä, että mä niin kuin 100% välillä niin kuin pystynyt keskittyä jostain syystä, en tiedä ihan minkä takia. Mutta highscore tuli ja päästiin läpi, ja mua pelotti tossa, kun mä huomasin jossain vaiheessa, että mä pääsin tonne Clearin puolelle sillä mittarilla. Niin kun tuossa lopussa, kun tuli niitä ihme komboja, niin sitten alkoi tulla isot paineet, että ei vitsi, jos mä nyt tipun pois sieltä Clear-alueelta. Mutta päästiin kuitenkin läpi, mahtavaa, mutta kyllä tämä vaatii kuitenkin vielä harjoittelua, jos tämän haluaa saada tyydyttävästi ekstriimillä päästä. Mutta tässä on tämänkertainen biisi. Tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatketaan tällä pelimusiikkien parissa, mennään erittäin kuuluisan roolipelisarjan pariin, eli Tales of roolipeli. Mun mielestä se on roolipeli. En mä kyllä tiedä, mä en ole ikinä Tales of pelejä pelannut, mutta ainakin sen sarjan pariin mennään ensi kerralla. Mutta mistä Tales of pelistä tuleekaan biisi olemaan, ja mikä biisi, se selviää katsomalla seuraava osa, joten tulkaa mukaan silloin, ja siihen asti se on moi moi.